Tai jälkeen on sitten. Carnival. Carnival. Tää on mun lempimap. Ei tää on inhakke. Taharu. No nuugat äänestää tätä joka kiekka. Ketkä päätti äänestää? Niin. Oikein miksi me pelataan tätä? Ei tää niin huono mappi. I'm coming for you, Mr. P. Peace. This is not difficult. Tää on niin avoin myös. Et niinku kyllä se klooni löytää silti tiensä. Mm-hmm. Mä oon just Tää on niin paljon, mä oon nähnyt jo jokaisen avaimen. Mä oon sen syntymäpäivä vieraan. Sitten mä menetin seuraavaan avainta, mitä näkyy. Miksi aina mun perään tulee? Nitia. Ihanaa. Se klooni menee. Siellä se menee. Siis me ollaan vasta tällä hetkellä julkaistu vasta House ja Station. Paljon on tapahtunut sen jälkeen. Siis julkaistu. Niin. Apua. No kun me on tehty nää kaikki niinku putkeen. Ihana musiikki. Miksi ihmiset vouttaa tätä? No niin, tää on huono mappi. Tää on tylsä. Mutta ei silti niin huono. Kuoliks sä? Se oli sun kopio. Mä laitoin sen yli minuutti sitten. Oh. Onko se sun perässä? Ei, siis ei tietenkään. Apua. Joo. Kuoleks sä? Itses... Joo. Juoksuaskeleella. Oikein, miten tää on mun perässä? Tää näyttää vähän mursulta. No nyt siinä on mua lähellä. Tarvitaan tyylin koodi. Joo. Tää on jo käytetty tää ranch. Mut ei tänne. Täältä saa kakkos. Me saadaan molemmat välineet, mut clowni on nurkalla. Me saadaan molemmat välineet, mutta clowni on nurkalla. Sun pitää mennä sinne häkkiin. Niin, ai niin, joo, totta. Mut kun nyt se tulee muhun perään. Oikeesti! Mä kuolin melkein. En edes saanut koodia. Voi laski. Tää on mahdoton saada. Kopio. Mä sain siis koodin. Onks sulla whitekin? Mä avasin sen. Me vedetään läpi tää. Outo, että tässä edes meni näin kauan. Mitä Tai isein mappiikin. isein ikinä. Nyt pitää kuvata loppu. Mä en halua nähdä tätä sanaa. Pakko. Tää oli huonoin tähän. Joo, se on huonoin mappi. Ei tänään pelaa avaimilla. No mä jaksoin siis katsoa näitä escapeja. Niinpä. Seuraavassa sitten. Yeah. Kyllä! Ei Jos villagers olisi kyllä.
A village. No tää village nyt. Se vähän oikeastaan miksi sä kestää näin kauan? Tää video on yksi Miks pidemmästä. tää on niin nuubi? Nubi penne. Nuubi vähän. Tää oli tässä.